kaikki tervetulleeksi tänne Iinan ja Oton upeaan häävastaanottoon. Ja jos jollain on semmonen kauhean levoton ja hermostunut olla ja oikein tiedä, mitä nyt tuli tehty, niin se johtuu vaan siitä, että sä oot just mennyt naimisiin Otton. Paljon onnea. Onnea! Haluaisin sanoa Iinalle, että se on maailman paras ja ihanin tyttö ja mä rakastan sua hirveästi. Mä en tiennyt koko Otosta oikeastaan mitään ennen kuin Iina joskus jo uuden vuoden jälkeen soitteli mulle, että hän on tavannut ihanan pojan ja se on aivan mahtava. Ja sitten seuraava soitto olikin, että äiti mä oon raskaana. Ja nyt mun täytyy sanoa, että mä oon aivan hirveän onnellinen siitä, että Iina ja Otto on löytänyt toisensa. Ja varsinkin siitä, että Otto on hirveän fiksu, tasapainoinen ja luotettava henkilö. Mä haluan toivottaa teille kaikkea hyvää jatkossakin ja kiittää näistä kahdesta ihanasta lapsenlapsesta. Ja mä lupaan tulla lapsenhoitajaksi jatkossa. Kiitos! Tutustuin Ottoon noin 4 vuotta sitten. Mä en ole koskaan tutustunut kehenkään ihmiseen niin nopeasti, niin hyvin. Ihan kun mä olisin löytänyt veljen, mitä mä oon koskaan ollut. Te ette välttämättä oikeasti tiedä sitä, kuinka paljon teidän elämä, teidän pienen perheen elämä vaikuttaa ainakin tämän pöydän ihmisten elämiin. Te olette suunnannäyttäjiä myös meidän sukupolvelle, meidän kaveripiirille. Te olette ensimmäisiä kaikissa ja te olette myös parhaita kaikissa. Mä en ole varmaan ikinä nähnyt Otto onnellisena, siis koskaan, ihan niin oikeesti. Ja Otto, sun äitis olis ja on teistä tällä hetkellä todella ylpeä. Siitä mä oon varma. Kiitos. Mutta kuitenkin kaiken sen pidätyksen keskellä oli selvää, että Iina on aina meistä ollut se romantikko. Ja nyt Oton kanssa huomaa, että Iina on ihan selkeästi onnellisempi kuin ikinä. Me löydettiin Etan kanssa tällainen runo, mikä meidän mielestä aika hauskasti ehkä kuvaa teidän suhdetta. Kun auringon alla puhkea onni, kun lehmänsä löytää muhkea sonni, kun kaislikon hauoista hauki saa parin ja kukkoa kosii se kanoista arin, niin mikseikö sitten sika ja sika saparon verran ja kärsänsä mitan, vannoisi toisilleen ikuista valaa. Oi kultani, sulle mun kyljykset palaa.
Totti sen voi.